Terve, terve. Tartti nyt oikee tehdä video. Video, kun semmonen juttu tuossa kuulin, että nyt kun en oo tehnyt, en oo muutamaa kuukautta tehnyt videoa, niin nyt on joku saanut villi ideattu. Meikäläinen on ainut kolari ja henki lähtenyt. No ei oo henki lähtenyt. Varmaan moni sitä toivos, mutta nyt ei oo sattunut käymään niin hyvä flaksi. Toinen variaatio, että mä oon saanut lopputili. Tuo ei oo päässyt vielä pomon meikäläisestä eroon, ettei sekä ei nyt pidä paikkansa. Niin et hengis ollaan ja ei oo nyt vaan jaksanut videoita nyt tehdä pari kuukautta. Et katsotaan jos tos sit jossain vaiheessa. Niin nyt tekis, mutta tää nyt oli tämmönen nyt ihan sen takia, että hengissä ollaan, eikä työpaikkakaan mennyt vielä alta. No sen verran nyt voi päivittää. Talvi tuli onneksi tännekin päin ja toivotaan, että tää nyt kestää nyt sit nää pakkaset. Joo. En mä tiedä. Ehkä sitä nyt on tässä nyt tämmönen lyhyt analyysi, että hengissä ollaan. Jees, jatketaan.